Mä olen Merja Perhonen ja mä oon liikuntalääketieteen erikoislääkäri ja dosentti. Ja mä toimin tällä hetkellä Sairaala Novassa liikuntalääketieteen ylilääkärinä ja täällä Kihulla liikuntalääketieteeseen erikoistuvan ohjaajana. Ja mulla on aika pitkä tausta keuhkosairauksien hoidosta ja sillä perusteella sitten valittiin tämä otsikko tähän tutkimukseen esitykseen, eli tässä on nyt sitten puhe tällä kertaa urheilijan yskästä ja astmasta. Ja mä oon valinnut tähän 2 artikkelia, julkaisua ja käydään niitä molempia tuossa läpi ja sitten on vähän lisää selvittävää asiaa siellä välissä. Eli tämä ensimmäinen tutkimus on Chest-lehdessä julkaistu 2017. Tämä on Amerikan keuhkolääkäriyhdistyksen lehti ja siinä julkaistaan yleensä kaikki nämä ohjeet, mitkä liittyy niin kuin keuhkosairauksiin. Ja yskähän on tietysti yksi ylähengitystie sairaus ja tosiaan tämä on nyt ainoa, mikä löytyi, tämmöinen konsensusraportti urheilijoiden yskästä. Ja tämän jälkeen ei ole tullut mitään tämmöistä yleistä raporttia, jota voitaisiin niin kuin käyttää hoidon perustana. Yskähän on hyvin yleinen oire, erityisesti kestävyysurheilijoilla. Ja se voi johtua urheilulajin ominaisuuksista tai harjoitteluolosuhteista. Ja urheilun aiheuttama yskää on yleisesti erityisesti uimareilla ja talvilajien edustajilla. Ja tutkimusten perusteella tiedetään, että talvilajien urheilijoilla yskä on yleisempää talvella, eli 71% on yskää talvella, ja kesällä on sitten harvinaisempaa se yskä, eli 44% kärsii yskäoireista. Mutta esimerkiksi amerikkalaisen jalkapallon pelaajilla on vain 14% yskää. Ja tämä julkaisu, mitä tässä teille nyt sitten referoin, on tämmöinen systeeminen katsaus ja se on tuon USA:n keuhkolääkäriyhdistyksen katsaus ja tässä on otettu näitä julkaisuja PubMedista, Scopuksesta ja Cochraneista. Ylipäätänsä urheilijoiden astmasta tai yskästä on erittäin vähän tutkimuksia. Eli tässä he olivat löytäneet noin 1300 referenssiä, joista julkaisuja on vain 60. Ja yskän yleisimmät syyt on tässä lueteltu ennen kuin noihin suosituksiin käydään läpi. Astma on yleisesti yleisin, mikä aiheuttaa yskää. Ilmateiden kuivuus on sitten tietysti se ongelma varsinkin talvilajien harrastajilla, koska kylmässä ilmanalassa liikkuminen ja hengästyminen aiheuttaa helposti ylähengitysteiden kuivumista. Sitten on myös näitä ympäristötekijöille altistumisia, ilman epäpuhtaudet, siitepölyt, saasteet, tämän tyyppiset asiat, jotka voi ärsyttää ja aiheuttaa yskää. Tietysti hengitystieinfektio voi olla myös yskän syynä ja nuha. Ja nuha siinä mielessä aiheuttaa yskää, että nuhassa yleensä sitten valuu sitä limaa nieluun ja sitä pitää yskiä. Ja erityisesti se on aamulla se yskä pahimmillaan, kun koko yö on oltu selinmakuulla, nenänielusta pääsee lima tuonne kurkkuun ja se on sitten yskittävä pois. Mutta taustalla voi sitten olla
siis tämmöinen akuutti nuha tai sitten krooninen nuha tai vaikkapa pitkittynyt poskiontolotulehdus. Urheilun aiheuttama äänihuulien toiminnanvajaus on yksi, joka aiheuttaa siis yskää ja hengityksen vinkumista, mutta joka tapauksessa tämä toiminnanvajaus on hyvänlaatuinen, että tämä ei missään nimessä pitäisi aiheuttaa mitään voimakkaampia rajoituksia esimerkiksi urheiluun. Se vaan saattaa kuulostaa hankalalta, jos vinkuu hengityksessä. No, eli se on siis tämä närästys ja nimenomaan sellainen, että suolahappoa pääsee nousemaan nieluun vatsasta ja se ärsyttää sitten nielua ja sitten sen jälkeen siitä aiheutuu yskää. Mutta nämä tutkijat huomasi sen, että missään näissä urheilijoiden yskää käsittelevissä tutkimuksissa ei mainittu refluksia, joka on kuitenkin urheilijoille erittäin yleinen vaiva. Sitten on näitä harvinaisempia syitä kuitenkin tutkittu, ja nämä on hyvin harvinaisia, eli yskä voi olla urheilun aiheuttama tai korkeissa olosuhteissa oleskelun aiheuttama pulmonaariödema, joka on sitten jo tilanne, eli keuhkojen turpoaminen, ja silloin kyllä on muitakin oireita kuin yskää. Sitten sukellukseen liittyvät keuhko-oireet on kanssa yksi, mutta kuitenkin harvinaisia. Ja sitten on tämä keuhkoembolia, eli siis keuhkovaltimotukos. Sitten tietysti uimareilla tai vaikka esimerkiksi triatlonia harrastavilla voi helposti olla sitten suolaveden aspirointia ja se voi aiheuttaa yskää. Ja sitten passiivinen tupakointi aiheuttaa yskää. No sitten tässä on suosituksia nyt tähän, miten yskää pitäisi tutkia ja hoitaa. Ja ne on nyt vedetty sitten näiden tutkimusten perusteella, mitä tässä referoidaan. Ja nämä on nyt sitten voimassa vain yli 12-vuotiaille, että on olemassa lapsille omat ohjeet. Ja yleisempien yskänsyiden selvittely siinä akuutissa ja toistuvassa yskässä on tietysti tärkeää siinä alussa. On selvitettävä, että onko taustalla astmaa, rasitusastmaa, tai alahengitystien-infektiota, altistumista harjoitusympäristöallergeeneille. Yskän tutkimuksia on tietysti, katsotaan perustutkimuksessa nieluun, löytyykö sieltä mitään poikkeavaa, ja sitten poskiontoloiden tutkiminen, mutta jos niissä ei mitään poikkeavaa löydy, niin sitten tehdään keuhkojen toimintakokeita, ja nämä on sitten esimerkiksi tämä PEF-seuranta, eli 2 viikkoa tehdään kotona seurantaa tämmöisellä PEF-mittarilla, joka pidetään kotona, ja se neuvotaan erityisesti, että miten sitä käytetään, ja tähän PEF-seurantaan kuuluu se, että mitataan siis nämä PEF-arvot, puhallusarvot ilman lääkitystä ja sitten avaavan lääkkeen jälkeen. Sitten on tämä spirometria. Ja spirometria on siis keuhkojen toimintakoe, joka tehdään laboratorio-olosuhteissa. Ja siinä on useimmiten myös tämä bronkkodilataatiotesti, eli siis mitataan nämä hengitystoiminnot ilman lääkettä ja avaavan lääkkeen jälkeen. Ja sillä voidaan sitten selvittää, että onko esimerkiksi astmaa taustalla. Sitten on näitä bronkkoprovokaatiotestejä, eli tarkoitan sitä, että keuhkoputkia ärsytetään jollakin. Ja nyt tietysti olisi parasta, jos päästäisiin ärsyttämään keuhkoputkia
ilman allergeeneilla, epäpuhtauksilla tai saasteilla, mutta ne on erittäin vaikea suorittaa. Näitä voidaan tehdä tutkimusolosuhteissa, siis ei kliinisissä olosuhteissa, vaan tutkimuksessa, ja nämä vaatii yleensä 24 tunnin seurannan. Sen takia käytetään yleisesti tämmöistä metakoliinialtistusta, jolla mitataan bronkkusten eli keuhkoputkien hyperreaktiviteettia. Eli tämä on yleisesti käytössä esimerkiksi Novan keuhkosairauksien poliklinikalla ja muissakin sairaaloiden keuhkosairauksien poliklinikoilla. Ja tätä käytetään erityisesti niin kuin, hankalamman astman diagnosointiin. Siinä tämmöisellä metakoliinilla altistetaan keuhkoputkea ja yritetään saada selville, että tuleeko sen yhteydessä voimakasta sekuntikapasiteetin laskua. Sitten jos halutaan selvittää näitä allergioita, niin niihin on olemassa nämä PRIC-ihotestit ja sitten allergeenispesifiset IgE-vasta-aineet, jotka siis otetaan verestä verinäytteenä. Eli voidaan katsoa koivua, koiraa, kissaa, timoteita, vaikka mitä sieltä, että siellä voidaan niin kuin laajastikin selvitellä siis muuten kuin keuhkoputkia ärsyttämällä. Sitten on tärkeää tehdä tämmöinen systeeminen tutkiminen ja harjoittelu ympäristössä, ja siinä esimerkiksi voisi tehdä, tässä sitä ei sanota tarkasti, että miten se voitaisiin tehdä, mutta näin niin kuin kliinisesti voisi ajatella, että voisi tehdä vaikka juoksurasituskokeita tuolla ulkona ja siinä sitten mittailla PEFiä tietyn väliajoin, että tuleeko muutoksia siihen keuhkojen toimintaan siellä harjoitteluympäristössä. Sitten on tämä hoitokokeilu. Astmalääkkeitä voidaan käyttää. Siis itse yskäänhän ei tällä hetkellä varsinaisia lääkkeitä ole olemassa, eli suositellaan hunajan käyttöä, jos on pelkkää yskää. Mutta jos se hunaja ei auta, niin sitten astman hoitavaa kortisonia tai avaavia bronkodilataattoreita tai näiden yhdistelmälääkkeitä voidaan kokeilla esimerkiksi kuukauden ajan ja auttaako vai eikö. Sitten kuitenkin nämä antidoping-säädökset on yleensä huomioitava näissä asioissa. Eli tässä on siitä artikkelista tämmöinen ensinnäkin, että mitkä ovat yskän yleisimmät syyt erilaisissa urheilulajeissa. Eli ensimmäisenä siellä on nämä ulkotalvilajit. Tuossa on nuo maastohiihto, ampumahiihto, pikaluistelu ja siinä ärsyttää sitten tämä kylmä ja kuiva ilma. Sitten on nämä sisällä tapahtuvat, esimerkiksi tuolla jäähallissa, niin siellä on tietysti nämä luistelu- ja kiekkoilut, ja sitten siellä, mihinkä voidaan niin kuin ylipäätänsä altistua, on typpidioksidi tai muut sisätilojen saasteet ja epäpuhtaudet. Sitten on tuolla uimahallissa tietysti uinti ja kaikki tämmöiset vesiurheilulajit, niin siellä on sitten kloori, joka voi ärsyttää. Sitten on nämä yleensä ulkolajit, esimerkiksi juoksu tai pyöräily, niin siellä on otsonia, rikkidioksidia, typpidioksidia, aeroallergeeneja voi tulla ympäristöstä. Sitten on sisävoimistelu tai sitten yleisurheilun sisällä, niin siellä on näitä ilma-allergeeneja, pölyä useasti. Sitten jos ollaan tuolla meressä tai järvessä, niin siellä sitten voi tulla tätä, että voi joutua sukelluksiin, on kylmä tai sitten sitä
suolavettä. Ja sitten kun ollaan korkealla ilma-alassa, vuorilla, siellä voidaan hiihdellä tai vaelleella, niin se on se kylmä ja sitten sinne voi tulla hapenpuutetta. Tässä on sitten tämän amerikkalaisten tuon 2017 yhteenvedettynä, että miten niin kuin antidoping-status näissä erilaisissa keuhkolääkkeissä, niin kaikki muuthan on niin kuin sallittuja ainakin rajoitetusti, mutta sitten nämä suun kautta tablettina otettavat kortikosteroidit eli kortisonit. Sitten mä otin näitä Suekin ohjeita tähän, nämä on ihan suoraan Suekin sivuilta, eli kaikki selektiiviset ja ei-selektiiviset beta-agonistit, eli nämä on niitä keuhkoputkia avaavia lääkkeitä, ne on kiellettyjä, paitsi formoteroli, salbutamoli ja salmeteroli rajoitettuun annoksiin. Eli nämä on ne yleisimmät avaavana käytettävät lääkkeet. Salbutamolia, eli tämä on nyt vaikka Ventolin tai Buventol, niin kauppanimeltään, niin tätä saa käyttää enintään 1600 mikrogrammaa 24 tunnin aikana jaettuna annoksiin, jotka eivät ylitä 600 mikrogrammaa 8 tunnin aikana mistä tahansa annoksesta laskettuna. Ja sillä on kuitenkin anottava erivapaus, jos on myönnetty erivapaus esimerkiksi diureeteille tai jonkun peiteaineen käytölle. Sitten on tämä formoteroli, ja formoterolihan, tämä salbutamoli on siis lyhytvaikutteinen ja formoteroli on pitkävaikutteinen avaava lääke. Ja tätä saa ottaa enintään 54 mikrogrammaa 24 tunnin aikana. Ja siinä on taas sama, että erivapaus, jos käyttää noita peiteaineita. Sitten on salmeteroli enintään 200 mikrogrammaa 24 tunnin aikana ja vilanteroli enintään 25 mikrogrammaa 24 tunnin aikana. Salbutamolista voisin niin kuin sanoa sen, eli Ventoline Buventol, että tuo 1600 mikrogrammaa on aika kova annos. Että jos ei ole tottunut näitä lääkkeitä käyttämään, niin sydän rupeaa sykkiä tosi kovasti ja voi ruveta vapisuttamaan. Sitten nämä kaikki glukokortikoidit, eli siis kortisonit, on kiellettyjä annosteltuna suun kautta peräsuoleen injektioina pistospaikasta riippumatta. Eli injektioitakaan ei saa enää antaa näitä kortisoni-injektioita ainakaan silleen kilpailuihin. Eli muilla tavoin annosteltuna, eli keuhkoinhalaationa nyt tässä meidän tilanteessa, mutta sitten voiteet, tipat suihkeena silmiin, korviin, nenään, limakalvolle, iholle voiteena, ihon sairauksien hoitoon sekä iholle peräaukon ympärille, ne on sallittuja. Eli siis hoitavia kortisonilääkkeitä, astmalääkkeitä siis saa käyttää keuhkoinhalaationa ja niin sanotusti topikaalisesti, eli tähän niin kuin ihon päälle tai silmään tai huulille, mutta se ei saa mennä niin kuin suuhun tai nielästäväksi. Eli yhteenveto tästä, että astma tai yskä on hyvin yleinen vaiva, täytyy tehdä systemaattinen yskän syyn selvittely urheilijalla. Refluksia ei tässä ole tutkittu ja se on huono asia, koska se esiintyy 30-70% kestävyysurheilijoista. Ja huonolaatuisia tutkimuksia kaiken kaikkiaan. Tähän refluksista otin ihan yleisesti yhteenvetona tämmöisen, että siitähän käytetään tätä GERD-sanaa kansainvälisessä kirjallisuudessa, jos luette sitä. Ja sen mekanismi on se, että on lisääntynyt vatsahapon eristys ja vatsan heikentynyt tyhjeneminen ja vähentynyt esofaguksen eli ruokatorven tyhjeneminen. Ongelmana erityisesti urheilijoilla on tämä löysä esofaguksen sulkijalihas tuolla mahansuun alueilla. Eli näkyyköhän tämä mun
ei näyttoi, mutta tuolla niin kuin näette siellä kuvassa lower esophagus sphincter less, niin se on tuolla mahansuun tasolla. Ja tosiaan niin, nyt kun urheilee paljon, jännittää vatsalihaksia ja ponnistelee, niin toi helposti rupeaa löystymään ja sitten sieltä pääsee tuolta mahalaukusta noita vatsahappoja nousemaan tuonne nieluun. Ja tämä on urheilijoille varsinkin kestävyysurheilijoille ja esimerkiksi jääkiekkoilijoilta tiedän monta, joilla on tämä refluksi. Sitten nämä oireet on tietysti yleisesti yleisiä juoksijoilla. Tulee se närästys, tulee refluksi ruokatorveen ja sitten se yskä. Eli yskä, jos ei astmatutkimuksessa ole mitään tai jos niin kun selkeästi huomaa, että ylävatsalla on aristusta selinmakuulla ollessa, että painelee tuosta ihan ylävatsalta, niin silloin voisi ajatella, että tässä saattaa ollakin närästys eikä mikään astma. Ja sitten voi kokeilla vaikka itse kaviskon, on tämä nestemäinen närästyslääke ja sitä suositellaan lyhytaikaisissa urheiluissa. Esimerkiksi jos se urheilu ei kestä 3 tuntia pitempään, niin sitä voi käyttää ihan hyvistä nestemäistä. Ja sitten on tietysti suun kautta otettavia rennie, on yksi yleinen, mitä käytetään käsikaupasta, mutta sitten jos näillä ei ole niin kuin apua ja selkeästi siellä olisi syynä tämä refluksi, niin sitten voidaan käyttää reseptilääkkeitä, Somac, Esomeprazole, vastaavia lääkkeitä. Sitten on astma. No, astmahan on keuhkoputkien limakalvojen tulehduksellinen sairaus, johon liittyy keuhkoputkien supistelutaipumus, eli tulehdus keuhkoputkissa kroonisesti. Ja tuolta oikeasta alanurkasta näette nuo kuvat, että siinä on normaalit hengitystiet ja sitten on tuo astmaoireiden aikana, minkälainen se on. Eli siis se ontelon läpimitta pienenee, kun se supistuu tuo keuhkoputki. Astmaa sairastaa 6–9% väestöstä ja noin 5% on ajoittain astman kaltaisia oireita. Useita astmageenejä on tunnistettu ja astmatyyppejä on allerginen astma, ei-allerginen, eosinofiilinen astma ja ei-eosinofiilinen astma. Ja nuo eosinofiilit on siis, ne voidaan täydellistä verenkuvasta katsoa ja eosinofiili on siis tämmöinen yleensä allergisuuteen liittyvä merkkiaine. Ja jos ajatellaan allergista astmaa, niin siinä on usein perinnöllinen alttius atooppisiin tauteihin, eli ihottumaa, allergista ihottumaa, tämän tyyppisiä silmätulehduksia. Ja sitten allerginen nuha on yleistä, siitepölyt, muun muassa allergeenit. Ja allergista astmaa yleensä esiintyy lapsilla ja nuorilla. Ei-allerginen eosinofiilinen astma on yleensä hengitysilman epäpuhtauksien, esimerkiksi pölyn, tupakan savun aiheuttamaa myöhemmällä iällä alkava ja usein taustalla on krooninen sinuiitti eli poskiontelotulehdus. Sitten tämä ei-eosinofiilinen astma tunnetaan huonommin. Ja nyt näistä eosinofiileista, niin allergisessa astmassa ne eosinofiilit on koholla ja tähän toimii erittäin hyvin myös biologiset lääkkeet. Astmassahan käytetään allergiassa käytettyjä biologisia lääkkeitä myös hoitona ja saadaan se astma hyvin sitten hallintaan. Sitten on tämä ei-allerginen eosinofiilinen astma. Siinäkin on eosinofiilit koholla, mutta ei niin paljon kuin allergisessa astmassa. Ja hoitoon käytetään sitten useimmiten, niin kuin tuossa allergisessa astmassa, myös näitä kortisonia ja avaavia lääkkeitä, mutta nyt siihenkin on tulossa omanlaisia biologisia lääkkeitä.
No, tässä mä otin nyt sitten tämmöisen 2022 joulukuussa ilmestyneen ruotsalaisten tutkimuksen. Tässä nyt sitten tutkittiin tätä astman sairastavuutta, remissioa ja relapsia, ja käyn ne tuosta kohta läpi. Eli maastohiihtäjillä 21% on astmaa, ja myös muilla kestävyysurheiluilla on todettu kohonnut astman esiintyvyys. Ja 30% ruotsalaisista eliittitason maastohiihtäjistä käyttää astmalääkkeitä diagnosoituun astmaan. Ja astman esiintyvyys on lisääntynyt ja erityisesti nuorilla kilpahiihtäjillä. No, astman insidenssi, eli puhutaan semmoista niin sanotusta insidenssiastmasta. Nämä on astmadiagnoosin omaavia potilaita ja tämä on niin kuin sairastavuus. Ja arvio on, että kun tutkittiin 591 ruotsalaista eliittitason hiihtäjää ja suunnistajaa, niin 61/1000 henkilövuotta oli tätä astman sairastavuutta. Eli tämä sairastuvuus on 43 kertaa suurempi kuin samaikäisillä, sanon tavallisilla ruotsalaisilla. Eli tarkoitan sillä siis semmoisia, jotka ei harrasta urheilua ainakaan eliittitasolla. Sitten astman remissio tarkoittaa oireiden lievittyminen, ettei tarvitse käyttää lääkkeitä. Tämä on urheilua harrastamattomilla nuorilla 11–27%, aikuisilla se on harvinaista. Joillakin urheilijoilla, esimerkiksi uimareilla, nämä astmaoireet lievittyvät urheiluuran loputtua, kun se ärsytys loppuu. Sitten astman relapsi tarkoittaa taas, että ne oireet uusiutuvat tai pahenevat. Ei-urheilijoilla on 9–26-vuotiailla 12% tulee tuommoinen astman relapsi, että on ensiksi käyttänyt lääkkeitä, tuntuu, että on niin kuin täysin siitä parantunut ja sitten jättää lääkkeet pois, niin sitten muutaman vuoden päästä 12% tuleekin uudestaan se astma. Eli astma on yleensä remissiossa 18-vuotiaana näillä nuorilla, joilla on tosi nuorena todettu tuo astma, ja 35 tulee yleensä relapsi sitten muutaman vuoden päästä. Tämän tutkimuksen tavoitteena oli selvitellä astman luonnollista kulkua urheilijoilla, ja tutkittavat oli Ruotsin maajoukkueurheilijat, urheiluseuroihin kuuluvat yliopisto-opiskelijat, Ruotsin kansallisten eliittitason urheilukoulujen oppilaat. Nämä oli maastohiihtäjiä, ampumahiihtäjiä, hiihtosuunnistajia ja suunnistajia. Siinä oli 666 tutkittavaa 4 vuoden seuranta 2011–2014, ja näille lähetettiin tämmöiset strukturoidut kyselylomakkeet. Insidenssiastmaa sairasti 374 siitä 666, eli 42/1000 henkilövuotta. Jos otettiin 4 vuoden päästä nämä pois, jotka ei enää ollut tutkimuksessa tai olivat lopettaneet urheilun, niin sitten se oli 26/1000 henkilövuotta. Astman remissio oli 110 ja 142/1000 henkilövuotta ja relapsi 31 148/1000 henkilövuotta. Ja kestävyysurheilijoilla on kohonnut astman sairastavuus. Hiihtäjillä on enemmän kuin suunnistajilla ja suurempi kuin normaali populaatiolla. Eli palataanpas tuohon edelliseen vielä, että nyt täällä tämä astman sairastuvuus 42/1000 henkilövuotta, niin sanotulla normiväestöllä se on 2,1 henkilö/1000 henkilövuotta. Eli se on yli 40-kertainen
urheilijoilla, kestävyysurheilijoilla. No sitten 25% oli remissio tai relapsi, eli astmalääkkeiden käytöstä nimenomaan, ja tämä vastaa normaalipopulaatioon. Eli tutkimuksen tämmöinen varsinainen tulema oli se, että kestävyysurheilijat ja erityisesti talvilajeja harrastavat kestävyysurheilijat, niin he sairastavat astmaa enemmän kuin normiväestö, mutta heillä on remissio ja relapsia vähemmän. Eli se on kuitenkin hyvässä hoidossa se astma. Että tässä kaikki tällä erää, että jos teillä on kysymyksiä, niin saatte esittää minulle kysymyksiä.